helvetti. Herrat, rouva, nauku. Siistiä, nyt mennään! Mitä? Kuka sinä olet? No mä oon ihmepoika! Häh? Ei, kun sä oot se poika fanklubista. Pasi. Mun nimi on ihmepoika. Ei, kuulehan nyt. Sinä sait kuvia ja nimmareita aina kun tahdoit, mutta tämä on eri Ei, treenaamisesta ei tarvi huolehtia. Mä tiedän, miten sä toimit. Liikut, nappaustekniikat, kaiken. Mä oon sun ykkösfani. Ei oota! Bon voyage. Monsieur Incroyable! Ja ihmepoika! Ihmepoika! Hei, eikö se oo kiinnosta, miten mä liikun näin vikkelään? He rakitti kengät, kato. Mene kotiin, Ne Pasi. ite... Nyt. Petit me fait va. Puhutaan. Sä sanot aina, että olen rehellinen itsellesi, mutta mille osalle itseä? Mä oon vihdoinkin kekannut, kuka mä olen. Se on holhokki, ihmepoika! Se, mikä sinussa on vikkelää, on mielikuvituksesi. Onko tää siksi, ettei mulla ole supervoimia? Ei kaikilla supersankareilla oo. Superi voi olla ilmankin. Mä keksin nää itse. Mä voin lentää, voitko sä? Lennä kotiin, Pasi. Toimin yksin. Oui, jätät nyt compliment ridicule. Anna nyt, mä yritän. Mä näytän sulle, haen poliisin. Pasi, älä! Hetki vaan, ihan tosi. Ei, seis! Pommit!